Hei! Minä olen Arja Veeraratne Remaxilta ja tänään mulla on ilo esitellä teille aivan ihana, täydellisesti peruskorjattu, remontoitu, viehättävä, iso 4 makuuhuoneen omakotitalo osoitteessa Päivärinteen katu 1. Meillä tosiaan löytyy tästä kerroksesta valoisa, tilava olohuone, keittiö ja 4 makuuhuonetta. Tähän kerrokseen kuuluu myös 2 WC-tilaa, joista toisesta löytyy myös suihku. Ja kuten näette, pinnat on todella hyvällä maulla, huolellisesti remontoitu. Tämä talo on täysin, niin kuin joka pinta on uusittu ja huolitellusti tehty. Näkyy todella kaunista kädenjälkeä ja listat on taatusti aivan jeerissä. Tämä talo sijaitsee idänpäässä ja tästä löytyy koulut ja päiväkodit ja kaupat ja kaikki aivan niin kuin lähettyviltä. Arki tässä talossa olisi taatusti lapsiperheelle tosi helppoa. Mennään kohta tonne alakertaan ja sieltä sitten vielä ehkä saadaan lisää vau-efektejä, mitä tästä talosta vielä löytyykään. Kuten näette, täällä on pinnat aivan niin kauniit. Täällä tuoksuu ihanasti sellainen uusi puu. Todella sellainen kutsuva saunaosasto täällä 2 suihkulla ja heti valmiilla kiukaalla. Ja tätä upeata kädenjälkeä, käsityötä näkyy täällä näissä tiloissa näin puuosissa. Että täytyy sanoa, että ei voi niin kuin muuta sanoa, kun tää on aivan ihana. No niin, tuolta saunasta ja kylpyhuoneesta tultiin sitten ohi varastotilojen tähän kodinhoitohuoneeseen. Ja nämä on myös tosi kauniit ja valoisat. Luonnonvaloa tulee tuolta. Täältä löytyy myös WC-tilat. Ja kohta ylläri, mitä täältä alhaalta vielä muuta löytyykään, niin aivan mahtava tällainen iso, nyt TV-huoneena toimiva tila. Ja sitten kun jatketaan vielä tästä eteenpäin, niin täytyy sanoa, että tämä tila inspiroi ainakin mua tosi paljon, että tähänhän nyt saisi vaikka tällaisen jumppasalin tehtyä, että vaikka peiliä tuosta ja mitä tahansa lasten harrastehuoneena, kotiteatterina, minä ikinä. Täytyy sanoa, että nyt ollaan ihanassa, herkullisessa, kauniissa, hyvin tehdyssä omakotitalossa. Ja jos tästä itsekin sytyit, niin tervetuloa tutustumaan lähemmin. Ja minä olen Arja Veeraratne ja Remaxilta ja ollaan osoitteessa Päivärinteen katu 1. Tervetuloa!